Moikka! Tämän päivän video onkin sitten vähän erilainen, koska tämän päivän video liittyy FNAF-biiseihin, koska mä ajattelin reagoida niihin syystä tai toisesta. Mä en tiedä mikä päähänpistos tää oli. Muistaakseni mun kaverilla silloin, ja mulla tuli jostain sellainen pääpisto, että tällä olisi ihan hauska video tehdä. Joo. Se oli hauskaa siihen asti, kun se piti toteuttaa. Mulla kesti jostain syystä kuukausi editoin nää kasaan. En tiedä mikä kesti, mutta kesti kumminkin. Mutta nämä on vihdoin valmiit. Ja mä oon ehkä näistä eniten ylpeä jopa. Nämä on videot, joihin mä oon käyttänyt eniten aikaa tähän mennessä. Ja mä toivon, että te pidätte videosta. Ja mä toivon, että se aika, mitä mä oon käyttänyt, näkyy myös näissä videoissa. Eikö se olisi aika lähteä vaan reagoimaan? Mä voin vannoa. Itse asiassa ei mitään. Valmiina N, Y, T, nyt, joo. Mua vähän pelottaa minkälaisia nää on, koska mä en yhtään muista. Tän osa mä saatan muistaa, mutta osasta ei mitään hajua. Okei, joo. Mä ajattelin, että tässä on ollut pahempi. Tää saattaa muuttua pahemmaksi tästä vielä. Mä ajattelin, oliko tää menee kyllä tätä kuuntelee kategoriaan. Tää alkaa vähän kringettämään nyt. Tätäkö mä oon? Kauan kestää. Okei, joo, tää menee ainakin saman tien. Mikäs tän nimi oli? You can't hide. Menee tonne. Ei jatkoa. Joo, loppu. Ei kiitos. Se olisi aluksi mennyt tonne kyltä kuuntelemaan, mutta sit se alkoi olla sellaista, että ei kiitos, mä en jaksa enää. Melkein 5 minuutin biisi. Ei kiitos. Se on nyt taas vähän parempi. Tän mä muistan. En muistakaan. Ei kun muistan. Monstrous animatronics are haunting me. Possessed electronics following me. I can't get my work done in peace. Crawling in air ducts from room to room. Feeling like this place is my tomb. I'm just trying to survive else I die soon. There is something sick as a sadistic about this place. It sets them off at night. No one will believe me, so I gotta fight to move on through their dance of death. They're all around me now. I can't catch my breath. Tää tällä hetkellä menisi about kyllä tätä kuuntelee kategoriaan. Tää ei kyllä mene mun Spotify-soittulistoille. Mä en veikkaa, että yksikään näistä menee. Tää en tiedä, The Living Tombstonella, mä uskon, että silloin on jopa ihan hyviä. Mä käyn muistelemaan, että ne on ihan hyviä. Nää muut saattaa... No Try Hard Ninja on myös yksi, joka tekee hyviä. Okei. Joo. Phantom Dance Floor, missäs se on tossa? Joo, kiitos. Kyllä kuunteli. Ei se kyllä... Se ei mene vielä hyvää eikä bängäriä. Tai itse asiassa... Jotain hyvää. Mä muutan mun mielipidettä. Koska mä uskon, että täältä tulee vielä pahempia. We're back at it again. Here for the kill, not here to make friends. Don't try to fit your life. You're all alone, no alibis. Don't stand and stay in the mood. You are the prey, but you're not food. Without a challenge, it's no fun. So it's not over till we say you're Feel the done. groove. Feel the groove. Feel the groove. Feel the groove. Keep moving. Keep moving. Joo. Moving. Keep moving. So listen closely if you Tuostaaks tää menisi kyllä tätä kuuntelee kategoriaa? Mä tiedän, että sieltä tulee parempia. Ja musta on nää kaikki ehkä Sister Location painotteista biisit ei oo mitään kovin hyviä. keep moving. Keep moving. Keep moving.
keep moving. Ennar. Oh, it's true, I didn't break your heart. Kidnap you safely, please safely through. Mikäs tän rikottimen nimi oli? Safely later. You are not trusting me enough. Trusting me enough. You are not trusting me enough. Hiton pistos. Tää menee kyllä, se ei mene bangeriin, se ei mene hyvää, mutta ei se menee kyllä tätä kuuntelee. Eikä näet CK9C 5 vielä 2 jäljellä. Mä luotan siihen, että nää muuttuu sinne kevään paremmaksi. Mä alan nyt jo kringäämään. If you can, when they are looking everywhere beside you there, did you see them demons in disguises? Oh my, is it too late to escape this game? Now we made a special Ei mitään you, but this is your They don't even have a clue. They don't even have one. All the evil things we do. Surprising what you don't like. Knowing you will die. Knowing there is no way out. Fate is abundantly clear. Seems like Se menee sinne sisälle. No niin, siitä hienosti. I'm just feeling Mitä down. All these monsters keep closing in. Still the elevator takes me down. Oh, is she really here to help me out? All alone in the underground. 6 feet under already. Oh, there's no doubt. Nää kaverit tulee yhtä syöpää Sister Locationissa. Jop. Ei jatkoa. Tää on kyllä parempi kuin You Can't Hide. Puhutaan sen kringettää osio. You're back again, I see. You're perfect for this occupation. With a general disregard for your own self-preservation. Oh, our newfound friend. You just keep running and we'll always catch you. Catch you. You just keep running and we'll Tää kyllä me jatkoa. catch you. You can keep hiding but we'll always find you. Find you. You can keep hiding but we'll always find you. Find you. Nää kaikki on aika lailla niinku jotain EDM käytännössä, voisiko sanoa, vai meneekö tää popin puolelle? Ja se voi olla myös syy, että koska mä en nykyään EDM:stä hirveästi nää välitä, että nää ei enää uppoa minulle. Tää alkaa putoamaan tuo kringettää osio. Okei joo. Ensimmäinen kringettää. You Can't Hide menee tuo liian hitaaseen. Ois muuten mennyt tähän, mutta toi loppuosio muuttuu mielipidettä. Nyt päästään ehkä jopa niin hyviäkin. Miettii, että tällä on 368 miljoonaa näyttökertaa.
Mitä? Kattokaa. Siellä yksi huutaa. Tuu tänne. Tiedätkö, sä haluut huomiota. No niin, hienoa. Tästä muuttu kissavideo. Ai saamari, kun sulla on terävät kynnet. Ai vittu. 3% akkua, tää on aika tilanne. Herman, saanko mä arvioida biisin vaikka? Five Nights at Freddy's se menee hyvään. Bangeriin se ei mene, mutta se menee ihan hyvään. Tää on vasta 7. biisi ja mä haluan lopettaa tän videon. Tää ei mene hyvin. I wish I lived in the present with the gift of my past mistakes, but the future keeps luring in like a bag of snakes. Kehräs ja mikki. Your sweet little eyes, your little smile is all I remember. Those fuzzy memories mess with my temper. Ai sulla on edelleenkin terävät kynnet. Eikö tuleeko tosta lapsesta nyt se Golden Freddy? Ei tuu sit, eikö tulee? Mä vaan mietinkin, että näitä on 4, missä se 5. It's me. Isbiinsolo on, kyllä tätä kuuntelee. Se ei mene tuo ykköskaan samaa, se putoaa alemmas. No ehkä... Mitä mulla siellä oli? Mä veikkaan, että tää putoo tonne ei jatkoa tai pitkästyttää. Mitä sä haluut? Tää ei pitkästytä miltä oikeastaan. Tää menevä. Tää ei kyllä mene hyvää minun mielestä. Miksi mä tein tämän videon? Just ottaa huomioon siihen, että nää on tehty joku 2010-luvun alussa. Tai ei edes alussa, vaan oikeastaan keskivälissä. 2014-2016 välillä. Niin siihen verrattuna nämä musiikkivideot on aika hyvin niinku toteutettu, voisiko sanoa. Mistas. Ei jatkoa. Ja mä veikkaan, että tää menee ei kringettää. Mä muistan, että mä en oo ikin tästä biisistä oikein pitänyt. Joo.
Pitääks tää kuunnella loppuun? Mä en kuuntele tätä loppuun. Joo. Jop. Mikä sen biisi? I got no time tuolla. Kringettää. Joo. Moi moi. Ei kiitos. Ja musta tää on seuraava, joka menee sinne. Tää kuva ei näytä hyvältä. Tää on 5 minuutin biisi. En oo kuuntelemassa. Tää on 5 minuutin biisi. Joo. Something I know all about. Shocking, ain't it? That's just because it could be her. Many mistakes to make me hurt. I can't fix you. Tää ei nyt mene kringettää oikeastaan. Tää menee enemmän. Tää tällä hetkellä. Mut 5 minuutin biisi. Done explaining. This is because it can be her. Many mistakes to make me hurt. I can't fix you. Pistiks mä... Miten tää pistää ja mä pistin väärän biisin. No niin, tää nyt menee vähän oikeassa. Mä oon vangas tämän pistänyt tonne 3 sijaan. No niin, hienoa. Tää menee hienosti. Tää Joo, eikä se oo kuollut jo. Mulla on veikkaus. Joka ikinen näistä 6 seuraavasta tämän jälkeen menee kringausistolle. Tässä päätäs Security Bridgekin läpi. Security Bridge silloin kun se tuli, niin minulla oli kovat odotukset sille pelille silloin. Sitten kun sitä alkoi pelaamaan, niin se ei vaan niinku... Miten sen vois silleen selittää? Se ei vastannut mun odotuksia. Mulla oli kovat odotukset pelille ja sit se vaan niinku ei... Mitä Voinko mä selittää se? Security Bridge ei oikein niinku... Se ei vastannut todellakaan mun odotuksia silloin. Mä uskon, että se olisi ollut jo hyvä peli, mutta jotenkin se... Mä odotin... Mä en tiedä minkälaista mä käytännössä odotin. Mä odotin jotain erilaista. Joo, tääkin menee... Niin... Pistä. Pitkästyttää.